Nimi on Virvelä Lauri, 30 vuotta ja virkanimikkeenä on pelastaja. Pohjakoulutuksena on sairaanhoitaja, sieltä valmistunut 2018. Tässä Kuopiossa kävin ja pelastajaksi sitten valmistuin 3 vuotta sitten, eli 2020 joulukuussa, ja siitä asti on sitten työskennellyt pelastajan ammatissa. Muita lisäkoulutuksia mulla on vesisukeltajakoulutus ja paineilmahuoltajakoulutus. Minut sai hakemaan pelastajan ammattiin halu auttaa ihmisiä, tehdä fyysistä työtä omalla keholla ja toki joukkuelajitaustaa itselläni, mukava myös toimia vielä joukkueessa. Antti Nissinen, 53V ja vanhempi pelastaja. Joo, mä oon valmistunut 1993 joulukuussa. Valmistumisen jälkeen kesäksi tänne töihin sitten. Ja sitten lisää koulutusta on käynyt vesipelastus sukelluskurssin, vesillä olevien aluksien kuljettajakurssin sekä koneenhoitajakurssin, nostolavakurssin, paineilmahuoltajakurssin. Oikeastaan armeijan jälkeen sitä tuli vähän mietitty, että mitä sitä isona tekisi. Välttämättä ei ollut ihan se metallipuoli minun ala. Äitiähän tässä on syyttäminen, että joskus oli äiti luona kahvilla ja se näytti Savon Sanomia ja sanoi, että katsopas, tuossa olisi tuommoinen pelastusala, koulutusala alkaisi Kuopiossa niin kuin ensi syksynä. Ei ollut mitään hajua koko alasta, siis enkä ollut miettinyt, siis en koskaan. Sitä ajattelin, jaa, ehkä, miksi ei. Ja sitten hain sinne ja sillä tiellä olen ja onneksi hain, että laji on löytynyt niin sanotusti. On viihtynyt edelleen kyllä erittäin hyvin. Työkuva on huomattavasti laajempi, mitä alun perin ajattelin, ja pitää hallita montaa eri asiaa ja tässä koko ajan kehittyy, että ainakaan itse on vielä 3 vuoden aikana tullut semmoista oloa, että hallitsen joka asian, että pikkuhiljaa pääsee syvemmälle joka juttuun. Fyysistä puoltahan testataan kuntotesteillä. On toimintakykytesti, tietty rata pitää päästä tietyssä ajassa, tietyllä sykkeellä läpi. Sitten on lihaskuntotesti, jossa on kanssa rajat, jotka pitää ylittää. Ja tietysti polkupyörätesti, jossa katsotaan sitä hapeuttokykyä. Ja sitten vähän riippuu mitä koulutuksia on, niin nostolava kuljettajaa testataan vuosittain, käydään erilaisia rasteja läpi. Ja vesisukeltaja tietysti reenaa tietyn määrän vuodessa. Ja tiettyjä harjoituksia pitää olla tietty määrä. En mä tietysti koe sitä testiksi, vaan se on niinku harjoittelua. Kun onneksi niitä oikeita tehtäviä on sen verran vähän. Onhan se tietysti helpompi askarille, jos on niin fyysisesti kunnossa. Sehän korostuu noissa raskaissa jossain pitkissä tehtävillä. Se fyysinen ominaisuus. Ja ehkä liian vähän sitä henkistä puolta, sitähän ei testata millään tavalla. Et eihän pelkästään fyysistä kunnosta mitään hyötyä, jos olet niin henkisesti vahva. No, haastavinta työssä on eri asioiden hallitseminen. Meillä on niin paljon eri vehkeitä, mitä meillä löytyy ja mitä pitäisi saada käyttää. Sitten on kumminkin todella harvinaisia tilanteita, mitä ei välttämättä oman työuran aikana tule ikinä, mutta silti pitäisi saada toimia, jos semmoinen tulee. Sen mä koen ehkä haastavimmaksi pelastajan ammatissa. Kuormittavimpia on kyllä vainajien kohtaamiset eri tilanteissa. Läheisten kohtaamiset, kun on läheinen siinä menehtynyt. Ne on itse kokenut kuormittavimmiksi ja jotka jää sitten ehkä päähänkin, mutta niissä sitten asianomaisten, ketkä on keikalla ollut mukana, niin niiden kanssa keskustelee jutusta ja tällä tavalla purkaa sitä, että sehän on kokenut itse parhaaksi. Ja sitten itselle myös käsittelynä on myös liikunta. Liikunta myös on itselle oma terapiamuoto. No varmaan semmoiset jotkut pitkäkestoiset niin
askareita. Ne ehkä kuormittaa fyysisesti sitten, jos on joku pitempi aikainen rakennuspalo esimerkiksi tai joku muu maastopelastustehtävä tai joku muu. Yleensä ne pitkäkestoiset kuluttaa niin kuin fyysisesti, mutta ehkä henkisesti sillä, et sä mieti sitä, että se kuluttaa sua henkisesti, mutta ehkä se jatkuva valmiina oleminen kuitenkin. Se lähtö tulla milloin tahansa, ja kun ei tiedä aina minne joutuu. Mutta et sitä silleen kuitenkaan niin tietoisesti mieti, mutta ehkä se kuitenkin sitä henkistä puolta ainakin mittaa sitä jaksamista. Ja jos antoisinta, niin kyllä mä otan sen ensihoidon sieltä mukaan sen takia, koska sieltä asiakkaalta ja potilailta saa sen parhaan palautteen omasta työstä ja heti. Se osaa kyllä kertoa niin positiivisesti kuin negatiivistikin. Pääsääntöisesti tietysti onneksi positiivisesti. Sen palautteen, miten sä oot niinku suoriutunut siitä tehtävästä? Antoisinta on kyllä työkaverit ja työporukka. Se on ylivoimaisesti pelastajan työ antoisin puoli, ja tässä kumminkin tiiminä toimitaan ja yhdessä pähkäillään asioita, ja jos et itse tiedä jotain, niin aina on kaveri, keltä kysyä vierestä apua. Ja hyvin samanhenkistä porukkaa hakeutuu usein tälle alalle, niin ei ole vaikeuksia toimiakaan sitten ryhmänä. Pakko on pelastaja olla niin kuin joukkuepelaaja. Yksilöt ei siis tässä ammatissa ei pärjää kyllä mitenkään. Tämä ei ole yksilöurheilua. Porukassa tehdään niin asemalla kuin tehtävillä tuolla sitten tien päällä tai olisi missä tahansa. Eli siinä korostuu se toisen työn arvostaminen, toisen kuunteleminen, yhdessä suunnittelu ja vähän pähkäily semmoisissa hankalissa paikoissa. Oli meitä sitten 2 tai 6 tai 8. Semmoinen ihminen täytyy olla, että täällä pärjää. Se on se vanha klisee, että joukkue on yhtä vahva kuin se heikko lenkki. Mutta se on erittäin tärkeä se niin semmoisen joukkuehengen kannalta. Kannattaa hakeutua pelastajan ammattiin, jos et pelkää haasteita ja haluat kehittyä. Tässä on hirveästi mahdollisuuksia kehittyä eri juttuihin, ja haasteet tosiaan ei lopu ihan heti kesken. Niin, että jos haluat työskennellä monipuolisessa ammatissa, jossa ei ole tosiaankaan 2 samanlaista työvuoroa, ja hyvässä porukassa ja olla yksi meistä, niin tuu ihmeessä, hae meille. Hae kouluun ja sitten hae meille töihin. Olet aina tervetullut. Kohdellaan sinua ainakin niin kuin toivoisin itseäni kohtelevan.